Jos mennään tuolta Äkäshotellilta tonne Karilan suuntaan ja sieltä sitten polkua ylös. Se oli mennään sellainen, että aika epätasainen oli alaspäin. Ja sit voisi tulla sieltä toiselta puolelta Kesänkijärven puolelle sitten alas sieltä. Joo. Ja siitä tulee sitten Jänkän yli tulee polku ja sehän tulee sitten taas sinne. Tulee taas Nilivaarantien tien toiselta puolelta sitten tänne. Se on Markus tässä taas morjesta ja taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä ja tällä kertaa mukaan onnisti houkutella Vesaa tänne matkaa. Edellinen pyöräreissu olikin Kukakseen yli. Nyt kaadutaan vähemmän tällä kertaa. Toivottavasti. Tai jos kaadutaan yhtä paljon, tulee pahaa jälkeä. Ei naurata enää. Silloin naurettiin niin makeasti, kun mentiin perseille ja naamalle. Mutta... Joo, se oli hauskaa kyllä. Mutta nyt on vähän sileämpi reittikin. No. Joo, lähdetään tästä tällä kertaa Äkäshotellilta vasemmalle, kun viime keikalla lähdin oikealle. Kannata siitä mennä. Siellä Eikö joutuu pitkospuita pitkin menemään. No kun me mennään pitkospuita. No mennään polkua. Se on aika leveät pitkokset tuossa nykyisin. Onko? On leveät. Mä menin ne tuossa toissa iltana. Ai jaa. Joku on käynyt ne uusimassa. No menemme vielä tietä pitkin hetken matkaa sitten. Noniin, sitten ollaan täällä Äkäslompolo rannassa. Noita talvikylttejä ei kannata turhaa uskoa, että ei kannata lähteä suon poikki menemään. Täällä kesäkyltit on eri värisiä, siinä menee ihan semmonen selkeä reitti sitten, ei tarvitse jänskättää, että meneekö reittiä vai eikö mene. Esimerkiksi tästä nyt ei mene. Täällä on näitä Lapin kukkia. Se Tupasvilla vai mikä tämä nyt on nimeltään. Kauniin näköisiä. Joskushan näitä on niinku silleen suo täynnä, mutta nyt on vähän heikosti tosta. Tästä käytä. Mutta joku on nostanut kyltin pystyyn. Käkikin on herännyt. Se on kesä täällä nyt sitten. Ootko Vesa koskaan nähnyt käkeä? Olen. Joo, mulla on jäänyt kyllä näkemättä ihan kuvissa ja videolla, mutta en. Tällä kesää vain kerran lentämällä, mutta on tuossa joskus saanut jopa kuvia kahdestakin käestä yhtä aikaa tuossa omalla pihalla. Ja keväällä niitä näkee helposti toukokuulla ja kesäkuun alussa. Saattaa nähdä sen parikin yhtä aikaa. Joo. Ei vai. Teillä on niin paljon enempi niitä lintuja muutenkin siinä, että... Olen jossakin Kesänkijärven rannoillakin nähnyt pari käkeä yhtä aikaa ja ne päästävät aika lähelle silloin keväällä. Ja tänä kesänä näin, että käki kukku lentäessänsä. Jaa, niin justiinsa, että ne eivät aina istu puussa kun kukkuvat. Ne lenteli pitkin rantaa ja kukku mennessänsä. Just, joo. Tuli samaa toettua, että onnistuu sillä se lentäessänsäkin. Joo, kun mä olin luullut, että se on aina vain, että ne silloin kun siinä jonkun pesän vieressä on kytiksellä, niin ilmeisesti ei. Ei. Onko se sitten joku semmoinen soidin huuto kuitenkin? Että... Se saattaa olla. Joku viisaampi sen voisi tietää. Tämmönen ryskytys tekee ihan terää, kun on ollut päivän timppurihomma. Aika paljon tämmöstä, voisiko sanoa, että töyssysempää kuin talvella. On se. Talvella siellä on yllättäviä pehveitä, mutta tälleen kesällä on tätä rynkytystä. Joo. Tämähän on vessin oikeitten maastopyöräilijöiden mielestä niin suurin piirtein asfalttia. Joo, siis onhan jos tonne, sanotaan näin, että jos menee esimerkiksi tuonne Leville päin lähtee tuosta tuonne Pyhäjärvelle, niin sehän on semmoinen paljon kapeampi luonnonpolku
Mutta niin vaikka siinä on sitä kivikkoa paljon ja noin, niin musta tää rynkyttää enempi tää juurakko kuin se. Ai niin, nyt pitää välttää kirosanoja, kun toi YouTube rankasee niistä. Että. Koska sillä kuuluu minun mukaan kiroava. Enpä juuri koskaan. Sitä miekin. Jos joskus olen, niin turisteilta kuullut. Kyllä. Täällä on joku taas autoilu. Joo, on. Molemmin puolin näköjään. Niin ei varmasti noin leviä ollut auto, vaan on kyllä mennyt kahteen suuntaan. Melkeinpä on häätänyt olla. Joo, huomannut, että tämä ei tainnutkaan olla tie. Tai sitten jos on ollut ihan mettähallituksessa jotakin virka-ajoa niin sanotusti. No, mutta eikä ne mene tommosella mönkiä. Niin ne tekee. No niin, taas tullaan Karilan risteykseen, missä ollaan niin monasti käyty, mutta nyt käännetään tästä heti ennen tuota puroa niin jo oikealle. Ylös Tahkopuruun. Tätä tulin tosissaan alas tossa muutama päivä sitten, niin silloin rynkytti sen verran, että ajattelin, että mennään tällä kertaa ylöspäin. Että se on mukavampi ja nämä rynkytykset ylöspäin kuin alaspäin. Ja sitten se toinen mäki, minkä laskin sitten ilman ketjuja, niin mennään sitä kautta takaisin. No on se tämäkin töyssyne. Mettähallituksen pitää nämä silittää ja siivota puista nuo naapat pois, niin hän on epäsiistin näköisiä. Kyllä. Kato siellä Kaliforniassa, kun käyn siellä Mammoth Laken vastaavassa turistirysässä kuin ylläs, niin siellähän nämä reitit oli asfaltilla. Missä? Kaliforniassa Mammoth Lakeissa. Joo. Se tuntui vähän koomiselta, mutta sitten kun miettii, että minkälaisia määriä siellä kulkee porukkaa, niin ehkä se oli sitten se paras vaihtoehto kuitenkin. Joo, niinhän se on. Käytiin tuossa päivällä Vesan työkaluvarastoa hyväksi ja lyhennettiin, tai itse asiassa Vesa sen lyhensi, kun sillä oli sähkösaha, niin tankoa. Et nyt se on 780 millinen, se oli 800, niin on muuten vaan valtavan paljon parempi nyt, että Orkkishan tässä on se 780, mutta nyt mä halusin semmoisen pikkasen enempi nousua, niin oli nyt vain tarjolla mieleistä muuten niin 800 ja se oli pikkasen leveä. Paitsi että oli hankala autoon mahtumaan, niin sitten se nousu meni vähän hukkaan, kun etäisyystä ei tullut silleen niin kuin, se ei vähentynyt niin paljon kuin kädet levälleen. Hörpyn otan. Ryypyn paikka. Joo. Hyvin sekoitetut vissyt. Kyllä, joo, se kannattaa. Nyt on hyvä avata. Mulla on onneksi vain. On mulla kivennäisvettä toisessa, mutta siinä ei ole happoja. Sitten jos ajaisi niinku järkevät ihmiset välillä sillä että kerkiäisi vilkaista vähän ympärillensäkin ja kuulla vaikka jotakin lintujenkin ääniä, niin se on vaan tämmöisellä pyörällä semmosenkin voi tehdä. Niin voi. Tai ajaa hiljempaa ja vilkaisee välillä ympärille eikä polje niin vähäjärkinen niin sanottu hyväkuntoinen koko ajan hulluna eteenpäin. Se on vaan kuluttaapi vähempi akkua ylämäessä, kun niin menee vauhikkaan. Niin eikä semmoista kukaan jaksa katsoa. Tässäpä on otettu laukku toimivaksi ja varsin tarpeelliseksi. Joo, Vesa teetti, se on niin kuin paikallista tuotantoa. Juu. Niin, mittatilauslaukun. Käsityönä tehty, 100 maksu. No niin, se oli paljon halvempi kuin meikäläisen ostokampi. Ei ollut aivan kivijalkaliike, mutta paikallinen kuitenkin. Ja se suosit jotakin verkkojättiä taas. Ja on sentään kuitenkin
suomalainen kauppa, mitä minäkin olen suosinut. Että Välillä mennään melkein alamäkeä ja joo, mennään. hetken mennään ja sitten se taas lähtee siitä nousemaan. Tää on kyllä jännän näköinen tää. Kyllä siinä huomaa, että porojen ruokinta on kulmilla. Että ei ole jäänyt kyllä mustikavarvun lisäksi paljon muuta pystyyn. Joo. Mutta ei tuo ruman näköinen ole, se on vähän jännä. Joo. Se on tasainen, vähän niinku mustikavarvut on niinku leikattu nurmikkoa. Kyllä. Joo, ne on varmaan syöty tiettyyn korkeuteen kaikki aina. Että. Tässä heti huomaa, että ajaa vähän hiljempää, niin kerkiää vilkasta ympärillensäkin. Kyllä. Kun minusta se on mukavampi vilkasta välillä ympärillänsä, kun vahata matkamittarista kilometriä. No, sinne ei tunne vauhdin hurmaa. Tässä näkee kato mettää, kun se katot, niin tuonne 1,5 metrin korkeuteen kaikki on syöty. Kyllä, niin on. Siitä näkee, että kuinka korkealle poro yltää. Joo. Joo, tässä aika monta poroa talvisaikaan pörrää. Joo. Nythän niitä ei ole ketään. Alkaako se kansallispuisto alkaa vasta tästä? No niinpä tekee. Joo. Joo. Ne ei ole porot tällä puolella syönytkään niin paljon. Vaikkei siinä mitään laitaa mene. Vähän sen ovat. On se tasakorkeudelle syönyt tässäkin. On. Mutta mettä on säilynyt paremmin, että Joo. Tuosta mennään sitten alas, kun lähdetään takaisin. taitaa olla 2 vuotta, kun on viimeksi tästä mennyt Joo. pyörällä. No niin, viime syksynä meni. Tai itse asiassa meni, kun tuli noin ensilumeet, niin silloinkin meni vielä. On se vain kivan näköistä tää tämmönen mettä, mitä ei ole hakattu. On vanhaa ja nuorta ja sitten kun on sen verran karu tuo maaperä ja sitten niitä poroja, niin on tälleen harvaakin. Ja kun täällä ei ole aluskasvillisuutta ollenkaan niin kuin etelässä. Että Joo, täällä mettässä oikeasti näkkeekin jotakin. joo. Mutta sitten kun tulee sitä oikein vanhaa mettää, niin siinä näet 100-200 metriä helposti. Joo. Kyllä, niin kuin tuonne Kukaksen rinnettä kun nousee ylös. Niin justiis. Siellä on kyllä. Se mikä ei kuvassa välity, niin on haju. Tai hajut. Tai niin kuin Tuoksut. etelän ihmiset sanovat tuoksut. Mutta mukavalle haisee tämmönen alkukesän mettä. Kyllä. Joo, aika voimakas on. Meillä päin sanotaan, että haisee. Jos oikein koitetaan vaimolle läyrytä, niin sitten sanotaan, että tuoksuu. Joo. Siinä taisi jossakin vaiheessa se oli kovin tommonen muurahaispesä kattoa vailla. Varmaan karhu käynyt jossakin vaiheessa kuopasemassa. Missä? Äsken oli tuossa oikealla. Joo. Ei ole vastaan tullut. Ei. Silloin kerranhan se oli tankkihan se vainus sieltä kun nähtiin silloin kun oltiin siellä Joo. isolla pahtalailla. Niin siinähän oli se ampiaispesän tuoreeltaan kesken syöntien Ajettiin pois ja koira meinasi lähteä, että hän käy pyydystämässä tuon karhun tuolta. Se on oikeastaan lähimpänä mitä minä olen karhua ollut. En ole koskaan luonnossa karhua nähnyt, mutta karhu on varmasti nähnyt minut. Joo, mä näin siellä Mammot Lakesissa siellä, missä oli ne asfalttitiet, niin kun lähdin asfaltilta pois. Amerikassa. Siellä kuvasin noita peuroja. Varmaan oli tunnin ollut paikalla ja yhtäkkiä peurat lähti karkuun, niin ihmettelin, että mikä on. Ja katsoin taaksepäin, niin siinä oli 30 metrin päässä karhu nousi takajaloille. Nyt ei ole enää montaa 100 metriä tahkopurhua tästä risteyksestä. Siihen tulee loppuun semmonen jyrkempi nousu. Joo. Tämä on kyllä kohtuuttoman lyhyt polku. Melkein semmonen, että pitäisi ajella tommosella
manuaalifillarilla, että sais liikuntaa. Mutta on vain lämmin, kun miettii, että muistatko milloin on ollut kesäkuussa näin lämmintä? Viime kesän. Oliko? Oli. Eikä ollut. Oli juhannuksena oli ne 30 heltteet. Ai niin olit. Sitä ei vaan muista. Mä muistan vaan sen silloin kun tänne muutettiin oli 2 astetta juhannuksena. Se oli juhannuksen jälkeen samanlainen viikko kuin nyt on luvassa ennen juhannusta. Mutta ei se sitten mikään niin kuuma enää ollutkaan, mutta alkanut viime vuosina olemaan joka viikko, joka vuosi semmosia, tai joka kesä semmosia. Se ainakin viikon mahdoton hellejakso. Joo, kun miettii, että silloin mullakin lapsena niin ei Espoossakaan niin välttämättä saattoi olla kesi, ettei koko kesänä ollut kuin muutama hellepäivä. Niin ei tämmöisiä jaksoja kuin mitä nyt on Lapissa, niin ei silloin ollut. Jaha, puro on vähän hyytynyt. Virranneekohan enää edes maan alla tuolla? Pitäisikö käydä kuuntelemassa? Ei ole Tahkokurun kodallakaan ruuhkaa. Ei ole helle kukaan lähtenyt tänne. No, semmoista se on. Semmoista se. Johannekin sanoi, että ei ollut, kun oli käynyt Kiirunan kiepi kiertämässä, että ei ollut paljon ketään. Miten ne ihmiset jossakin Espanjassa pystyy yleensä olemaan millään lailla, jos lämmöt menee jossakin 340? En tiedä, mulle ei kyllä sovi. Katsopa, kun puulatvassa istuu västäräkki, siellä on nokka täynnä sääskiä. Ai tuolla. Tai tökötä. Joo. Onko se västäräkki? On se. On se. Kiikari ja kamera ja puhelin jäi matkasta. Linnulla on kuulemma, sitä aina katsoo, että miten ne on nokka täynnä itikoita, että miten ne saavat siihen lisää, mutta se kuulemma kielellä pitää niitä etellisiä siinä. Jaa. Mutta sekin taito, että lisää sinne kielen alle niitä, ettei puota niitä etellisiä. No niinhän se on toi lunni, kun niillähän on, sama homma. niillähän on hirmuinen määrä niitä kaloja suussa kerralla. Joo. Ja kun noillakin on monta kymmentä sääskeä ja mitä ötökkää onkin. On täällä kyllä ötökkää. Tuon takia me en lähde sortseissa metsään. No se nyt on sama, onko sortsit vai teepaita, ja se nyt ole. No niin, mutta sen lisäksi, että on käsivarrepale hieno, niin sitten on vielä jalat siihen päälle. Mutta mulla on nämä geelihanskat, niin käsistä ei, kämmeniin ei pistää. Mutta sitten onkin puoli ruumista muuten tarjolla. Kyllä. Kypärää eikä ottaa kato pois, että muuten on. Kesäisin on aina kaljua aivan paukamilla. Että. Ai se polku, niin on sulla on tuo sen vähän umpinaisempi. On tää vähän, ei niitä kovin usein sinne menee. Niin, mulla on tuommoinen vanhan liiton reijällinen. No, mulla on vähän tälleen, kun enempi talvea ajatellen tullut hommattua, että pitäisi varmaan kesäksi hommata, jos menee vähän väljempi, tai mennä vähän lämmin. Niin, no se on taas sitten siitä, että sitten on kyllä saapi kynsiä päätäkin. Kyllä. Mulla on se... Tosin ei ne ajaessa häiritti. Ei niin, ja mulla on tukkaa päässä, niin pää säästyy sille. Joo, menee sinä eeltä. Käännytään vasemmalle siitä risteyksestä. Juu. Mitä? Katoin tuossa, että se oli ihan normaali västäräkki, eikä mikään virtavästäräkki tai keltavästäräkki. Joo, tässä kohtaa menee keväällä aina puro. Nyt on ollut niin kuivaa. Tässä menee joskus muuhunkin vuoden aikaa, mutta nyt on ollut niin kuivaa, ettei vettä virtaa ollenkaan. Jostakin nuo hyttyset löysivät. Sen verrat ovat lisääntyneet, että käsittääkseni ne eivät ilman vettä lisäänny. Jossakin sitä on. Täällä varmaan lähdettä sen verran, joka aina löytyy. Mutta silloin kun näitä oli nämä läskipyörät, niin tuntuvat niin omituiselta keksinnöltä, mutta joo.
Ei ne nyt ollenkaan tyhmältä tunnu nykyisellään. Ei. Ja se on eri päästellä mettässä tämmöisellä kuin mummon mallin pyörällä. On. Ja se, että vaikka ei ole aina semmonen langalla ihan ruikalle, niin se on matalempi kynnys lähteä. Ja vaikka on kuinka sähköä, niin ei nämäkään kuin polkematta kulje. Kyllä sinne yksi itikka pääsi ainakin sinne minun kypäränkin sisään, että imee siellä nyt vertaukset. Tuntuu oikein. Tässä on tämä keko. Onko tämä... Tää on jo niin vanha, että se ei enää ketään olekaan, mutta, Joo. mutta en tiedä. Syystä tai toisesta. Kyllä se on karhu käynyt, kun se on Joo. noin laveasti hajotettu, mutta Ei ole ihan tuore. ei ole tämän eikä varmaan vielä viime kesänkään jälkeen. Mutta näin kun mennään jänkän ohitte, niin kyllä muuten haisee hyvälle. Kyllä. Etelän ihmiset vissiin sanoo, että suo tuoksuu. Se on kyllä ihan totta, että jänkällä on semmonen oma tuoksu. Joo. Ja se on ihan hyvä, tosi oikeasti hyvä hajunen. Joo. Tästä lähdetään tonne vasemmalle. Mulla ei ollut sähköjäkään päällä. Joo, ei tuossa paljon sähköjä. Ei paljon tarvitse. Onneksi ei ole jarrut sähöllä. Joo, kilometrit jäi mittaan, mutta ei se nyt ole niin etsulle. Jos jarrut olisi ollut sähöllä, niin olisit varmaan huomannut aikaisemmin. En olisi saattanut. Tuossa kanssa mietin silloin, kun täällä tämän polun varressa, kun mulla katkesi ketjut, niin jos olisi semmoisella niin jalkajarrupelillä ollut, niin ei olisi tehnyt mieli kyllä laskea mäkiä alas. Joo. Kyllä on nykyisin mukava tämä polku, kun miettii, että minkälainen tää oli ennen, että tänne saa lähteä kumisaappaat jalassa, kun on niitä märkiä kohtia matkalla. Ja sitten nyt on tämmönen tasainen sorastettu. Joo, tämä onkin paljon mukavampi kuljutella alas tähän suuntaan tätä polkua, kun että tuohon toisen suuntaan, kun tuo toinen oli niin paljon kuoppasempi, niin tää on tämmönen lepposa. Että mutta antaa mennä vain. Ei tarvitse paljon jarrutella eikä mitään. Jaha, nyt meillä on täällä... Tää meillä sanoo... Nilivaara, ei mennä sinne. Mennään Kesänkijärvelle. Tuntuvat jotenkin lyhkäisemmiltä nämä polut näin pyörällä kuin kävellen. Ehkä juuri vähän se. Kun miettii, että jos oltais Tahkokurussa käyty kävellen, niin saattaisi olla, että oltais vielä matkalla sinne päin. Ei oltais vielä Karilan risteyksessä. Joo, siinä harkittais, kun hyttyset olisi syönyt läpikotas, että josko lähdettäis kuitenkin sinne terassille. Hiastelin välillä ja kuuntelin vähän, että mitä tirppoja siellä on äänessä. Joo, mä katsoin, että sä oot tällainen rahaa, mistä raskit kuluttaa jarrupaloja. Joo. Se on paljon mukavampi kuunnella välillä muutakin kuin jarrujenkin tiinätä. Kyllä. Sen takia minä en niin paljon jarruta. Nyt sitten kato, syöksylaskuasento pitää ottaa tohon noin. Tuo on hyvä toi vaativa lasku, että mahdollisimman tommosen muna-asennosta pääsee kovaa. Tuo on pyörällä varsinkin hyvä, että kun ei näe etteensä, kun ottaa tuommoisen asennon. Pyörällähän tämä nyt ei niin vaativa lasku ole suoraan ja lähestulkoon tasasta. Mutta tuossa on tie, niin siihen pitää muistaa jarruttaa, että ei siihen sitten lävähä. No, ötökkä puree poskea. Jatketaan suoraan. Tää? Jatkaamme suoraan.
miten vain. Siellä on vaan vähän pitkoksia, mutta ne on, osa on ihan ajettavaa. Joo, nämä lonksuvat sen verran, ettei viitti paljon yrittää ajella. Ai mitä? Nämä lonksuvat sen verran nämä puut, ettei kannata paljon yrittää ajella. Kyllä mä yritin tossa. No, niin justiis. Tai itse asiassa tuolla toisella puolella. Ei, nämä ei niin lonksu, mutta tuolla toisella puolella ne kyllä lonksuvat ja ovat vähän niinku jo lahonneetkin. Joku viikko aikaa kävelimme tämän, niin silloin nämä oli vielä juuri pääsin kuiviin jaloin. Joo. Mikäs tuolla on? Siellä joku ehkä vesielävä. Sorsapoikue näkyy tänään ensimmäinen telkkäpoikue tuolla Kesänkijärvellä. Joo, tää oli vähän haasteellinen ajettava. Joo. Täällä on näitä tappeja pystyssä. Sarjassamme johon meillä olikin hauskaa. Äläs nyt. Tämähän on lepposaa siihen verrattuna, että sun pitää olla mukana siellä Aakenuksen keikalla, että siinä sai työntää. Tää on sentään tasasta. Sitä voisi tyhmempi kysyä, että mitä järkeä semmosessa on, että lähteä työntämään pyörää johonkin tunturiin, mutta niin. No mutta kun luin, että siellä menee pyöräreitti, että oletin, että sen pystyy myöskin ajamaan. Varmasti joku pystyy. Joo. Mutta tämä pystyy. Tää on ihan ajettava, kun pitää sen verran vauhtia, ettei kaadu. Tajusin vasta, että se muutama päivä sitten, tuollahan menee pyöräreitti. Sorastettu reitti tossa. Joo. Aina tullut tuota tietä pitkin turhan päin. Onhan sitä polkua mennyt joskus aikoinaan, kun silloin kun se ei ollut kylvetty soraa, niin se oli aika märkä, mutta nythän se on. Niin, ja silloin kun oli märkä, niin tuppa olemaan vähän juurakoita. Joo. Onhan se vähän töyssynen nyttenkin, mutta oikein hyvin ajettava. Mukavampi kuin asfaltti. Kaikki on mukavampaa kuin asfaltti. Siinä kuuluu vaan semmonen renkkaiden hurina koko ajan. Siis aikamoinen. Tää laittaa piip siihen kohtaan. Hop, varoppa, siellä on keskellä tietä tommonen. Ja hätän. Siinä oli keskellä tietä tommonen, oliko se kiinteä? Oliko se tontinmerkki vai? Pyykki, niitä oli tuossa pari aikaisemminkin. Ja, noin Se on tontin rajoillehan nämä reitit aina tehdään. Niin, aivan. Siinä oli hetken aikaa viileitä. Joo. Kohtavat mä reitin ihanuus loppuu sitten. Kyllä se tuohon loppuu tulemma Äkäs hotellille. Se vain oli aivan hyvä tämmönen iltalenkki. Tunnin reisu. Niin, josta puoli tuntia oltiin hyttysen syömistä. Vartti ehkä. Joo, eli 14 kilometriä on sitten niinku toi. Plus sitten tästä teiltä tähän ja mulla sitten vielä siihen 5 päälle, kun käyn kotona. Syrjäkylillä. Niin. Ja taas on pelkkää alamäkeä. Joo, se on niinku elämässä aina. Niin. On siinä välillä aina ylämäkiä, tuntuu, että... Se on muuten jännä, että se on se elämässä sekä alamäki että ylämäki on negatiivista. Niin. Niinpä. Pyöräillessä se alamäki on yleensä positiivista.
mitä se näyttää teidän firman mittari. Nyt Se siihen on- voi uskoakin, kun siinä ei aurinko paista. Se on 22. Niin. Ja kello tulee 10. Joo, se on kellon aika. Joo. Se on tunnin päästä 23 celsiusta. Niinpä. Se on vaan tiukka siinä sitten puolen yön jälkeen, kun se äkkiä kylmenee. Joo. Se muuten heinäkuussakin se joskus tekee oikeasti sillä lailla. Joskus on ollut lohtasoutamassa, että päivällä on ollut 25 ja yöllä pakkasella. Joo, mä oon kanssa huomannut sen nytkin, että sä oot hetkittäin saattanut tipahtaa kunnolla. Sellainen oli tämän päivän lenkki. Mukava, jos jaksot katsella ja niin jos tykkäsit, niin jos klikkaat tykkää tai seuraa tai kommentoit, niin siitä on iloa näkyvyyden kannalla. Eli jos joku muukin sattuisi tykkäämään tämmöistä sisällöstä, niin sinun tykkäykselläsi voi olla sellainen vaikutus, että joku muu sen näkee. Ei muuta kuin morjesta vain ja seuraavaa videoa.